Oppitunti 1. Keskustelu kumppanuuksista. Hyvää iltapäivää. Uskon, että olemme täällä keskustelemassa mahdollisesta kumppanuudesta. Kyllä, olen innoissani tutkiessani, kuinka voimme työskennellä yhdessä. Olen tarkastellut ehdotusta ja mielestäni siinä on paljon potentiaalia yhteistyölle. Se on hienoa kuulla. Uskon, että vahvuutemme täydentävät toisiaan hyvin. Täysin. Käydään läpi avainkohdat ja katsotaan, miten voimme edetä. Olen valmistellut ideoita, mutta olen valmis kuulemaan myös ajatuksiasi. Yhteistyössä on kyse yhteisen sävelen löytämisestä ja sen pohjalta rakentamisesta. Sovittu. Olen varma, että voimme yhdessä luoda jotain vaikuttavaa. Asetetaan tavoitteita ja aikatauluja, jotta pysymme raiteilla. Oppitunti 2. Hotellipalvelut. Mitä mieltä olet palveluita tarjoavista hotelleista? Ne tarjoavat paljon mukavuutta ja mukavuutta. Kyllä. Joissakin on uskomattomia mukavuuksia, kuten kylpylät. Täsmälleen. Se tekee oleskelusta nautinnollisempaa. Pidän myös hotelleista, joissa on hyvät ruokailumahdollisuudet. Minä myös. Hyvä ruoka voi tehdä matkasta ikimuistoisen. Oletko yöpynyt ylellisissä hotelleissa? Kyllä, kerran 5 tähden hotellissa Pariisissa. Vau, kuulostaa uskomattomalta. Se on ihanaa. Oppitunti 3. Turvalliset ajokäytännöt. Pysähtyminen ja monet muut ajon osat vaativat keskittymistä ja taitoa. Lisäksi kuljettajan tulee olla koko ajan tietoinen ympäristöstään. On erittäin tärkeää pysyä valppaana, varsinkin vilkkaassa liikenteessä tai huonolla säällä. Puolustava ajo voi estää onnettomuuksia ja pitää kaikki turvassa. Onko sinulla vinkkejä pitkiin matkoihin keskittymiseen? Taukojen pitäminen ja nesteytyksen ylläpitäminen voivat auttaa ylläpitämään keskittymiskykyä. Se on hyvä neuvo. Muistan suunnitella reitin pysähdyspaikoilla. On myös hyödyllistä välttää häiriötekijöitä, kuten puhelimia tai kovaäänistä musiikkia. Turvallisuuden tulee aina olla etusijalla. Kiitos muistutuksista. Oppitunti 4. Huolien käsitteleminen. Hei, oletko koskaan huolissasi mistään? Kyllä, olen joskus huolissani siitä, että otan liikaa töitä töissä tai henkilökohtaisessa elämässäni. Luulen, että jokainen kokee joskus niin. Se on osa ihmisenä olemista. Miten käsittelet stressiä tai ahdistusta, kun se tulee esiin? Yritän keskittyä siihen, mitä voin hallita ja päästää irti siitä, mitä en voi. Se on terve ajattelutapa. Olen harjoitellut mindfulnessia pysyäkseni maassa. Se on loistava työkalu. Se auttaa sinua pysymään läsnä etkä hukkuisi. Täsmälleen. Kyse on siitä, että löydät itsellesi sopivan ja pysyt siinä. Tuetaan toisiamme, kun asiat ovat vaikeita. Olemme tässä yhdessä. Oppitunti 5. Piknikin suunnittelu. Markkinat ovat avoinna sunnuntaisin kello 9–13. Selvä. Meidän pitäisi suunnitella piknik järven rannalla ensi viikonlopuksi. Se kuulostaa täydelliseltä. Mitä meidän pitäisi tuoda ruokaan? Entä voileipiä, hedelmiä ja välipaloja? Yksinkertaista, mutta herkullista. Minä hoidan juomat. Pitäisikö meidän mielestäsi kutsua joku muu?
Pidetään se toistaiseksi pienenä. Vain me kaksi nautimme ulkoilusta. Pidän siitä ajatuksesta. Se on mukava tapa rentoutua ja rauhoittua. Voimme tuoda viltin ja joitain pelejä tehdäksemme siitä vielä hauskempaa. Odotan sitä innolla. Siitä on aikaa, kun meillä oli oikea piknik. Oppitunti 6. Etelä-Amerikkaan tutustuminen. Olen aina halunnut tutustua Etelä-Amerikkaan. Tutkitaanpa joitain kohteita. Se kuulostaa jännittävältä. Onko sinulla mielessäsi tiettyjä maita? Ajattelen Perua Machu Picchulle ja Brasiliaa Amazonin sademetsille. Molemmat ovat uskomattomia valintoja. Siellä oleva kulttuuri ja luonto ovat henkeä salpaavia. Olen kuullut, että ruoka on myös hämmästyttävää. Haluaisin kokeilla aitoja ruokia. Minä myös. Paikalliseen ruokaan tutustuminen on yksi parhaista osista matkustamisessa. Aloitetaan suunnittelu ja katsotaan, onnistuuko se ensi vuonna. Olen mukana. Siitä tulee elämän seikkailu. En malta odottaa, että pääsen kokemaan kaiken, mitä Etelä-Amerikalla on tarjottavanaan. Oppitunti 7. Muutoksen hyväksyminen. Muutos voi olla pelottavaa, mutta se on myös välttämätöntä kasvulle. Kyllä, mutta kun hyväksymme muutoksen, voimme kasvaa ja oppia. Olen yrittänyt soveltaa tätä ajattelutapaa omaan elämääni. Se ei ole helppoa, mutta se on sen arvoista. Muutos työntää meidät pois mukavuusalueeltamme. Onko sinulla neuvoja epävarmuuden käsittelemiseen? Keskity mahdollisuuksiin haasteiden sijaan. Jokainen muutos tuo jotain uutta. Se on hieno näkökulma. Yritän nähdä muutoksen mahdollisuutena parantaa. Sinulla on tämä. Ota se haltuun, niin tulet esiin vahvempana toisella puolella. Kiitos kannustuksesta. Olen valmis ottamaan vastaan kaiken, mitä eteen tulee. Oppitunti 8. Stressin hallinta. Oletko kokeillut stressinhallintatekniikoita? Olen yrittänyt hengittää syvään, mutta se ei aina ole minulle tehokasta. Syvä hengitys voi olla hyödyllistä, mutta se ei toimi kaikille. Oletko harkinnut joogaa tai meditaatiota? Olen miettinyt sitä, mutta en tiedä mistä aloittaa. Onko sinulla vinkkejä? On olemassa monia ohjattuja meditaatiosovelluksia, jotka voivat auttaa sinua pääsemään alkuun. Ne ovat aloittelijaystävällisiä ja helppoja seurata. Se kuulostaa hyvältä ajatukselta. Aion kokeilla. Entä fyysinen aktiivisuus? Auttaako se stressiin? Täysin. Liikunta vapauttaa endorfiineja, jotka voivat parantaa mielialaa ja vähentää stressiä. Yritän sisällyttää kevyitä harjoituksia rutiiniini. Kiitos ehdotuksista. Ei hätää. Kyse on siitä, että löydät itsellesi parhaiten sopivan. Olen valmis hallitsemaan stressini ja tuntemaan oloni tasapainoisemmaksi. Oppitunti 9. Yhteyden muodostaminen tekniikan avulla. Teknologia on mahdollistanut yhteydenpidon ihmisten kanssa kaikkialta maailmasta hetkessä. Ei vain sitä, teknologia on myös muuttanut tapaamme, jolla opimme, työskentelemme ja jopa viihdymme. On hämmästyttävää, kuinka paljon on muuttunut niin lyhyessä ajassa. Onko se mielestäsi tehnyt elämästä helpompaa vai monimutkaisempaa? Vähän molempia. Vaikka se on kätevää, se voi myös olla ylivoimainen, kun saatavilla on niin paljon tietoa.
Se on totta. On tärkeää löytää tasapaino ja olla antamatta teknologian hallita elämäämme. Sovittu. Rajojen asettaminen, kuten näytön vapaa-aika, voi auttaa säilyttämään tämän tasapainon. Olen yrittänyt rajoittaa sosiaalisen median käyttöä, ja se on tehnyt suuren eron. Se on hieno askel. Tekniikka on työkalu, ja meidän tehtävämme on käyttää sitä viisaasti. Hyödynnetään sen edut parhaalla mahdollisella tavalla ja pidetään mielessä sen vaikutukset. Oppitunti 10. Pikapala syötäväksi. Täydellinen. Onko täällä mitään paikkaa, jossa voisin napata nopean välipalan? Aivan nurkan takana on hieno kahvila. He tarjoavat voileipiä, salaatteja ja leivonnaisia. Se kuulostaa ihanteelliselta. Onko heillä kasvisvaihtoehtoja? Kyllä, heillä on muutamia herkullisia kasvisvoileipiä ja salaatteja. Tarkistan sen. Kiitos suosituksesta. Ei hätää. Kerro minulle, kuinka pidät siitä. Aion. On aina mukavaa löytää hyvä paikka nopealle aterialle. Ehdottomasti. Se on hengenpelastaja, kun sinulla on kiire. Olen menossa sinne nyt. Kiitos vielä kerran. Oppitunti 11. Quebec Cityin tutustuminen. Quebec City on yksi Pohjois-Amerikan vanhimmista kaupungeista. Se on täynnä historiaa ja viehätystä. Olen kuullut sen olevan kaunista. Mitä paikkoja siellä on pakko nähdä? Kaupungissa on monia rakennuksia, jotka ovat peräisin 1600-luvulta, kuten Château Front. Se kuulostaa uskomattomalta. Haluaisin kävellä vanhoilla kaduilla ja ihailla arkkitehtuuria. Mukulakivikadut ja eurooppalainen tunnelma saavat sinut tuntemaan, että olet astunut toiseen maailmaan. Onko heillä festivaaleja tai tapahtumia, jotka esittelevät kulttuuria? Kyllä, talvikarnevaali on valtava tapahtuma, jossa on jääveistoksia, paraatteja ja toimintaa. Se kuulostaa niin hauskalta. Täytyy pian suunnitella matkaa sinne. Et tule katumaan sitä. Se on kaupunki, joka todella valloittaa sydämen. Oppitunti 12. Metsien suojelu. Metsät ovat erittäin tärkeitä, ei vain meille, vaan myös tuleville ihmissukupolville. Täysin. Meidän on suojeltava niitä varmistaaksemme, että ne ovat olemassa tulevina vuosina. Onko metsänistutustoimilla mielestäsi vaikutusta? Ne ovat, mutta kyse on myös metsäkadon vähentämisestä ja kestävien käytäntöjen edistämisestä. Olen yrittänyt tukea brändejä, jotka käyttävät ympäristöystävällisiä materiaaleja ja käytäntöjä. Se on loistava tapa osallistua. Jokainen pieni teko auttaa. On myös tärkeää kouluttaa muita metsien merkityksestä. Sovittu. Tietoisuus on ensimmäinen askel kohti muutosta. Tehdään osamme suojellaksemme näitä luonnon aarteita. Oppitunti 13. Historialliset tutkijat. Pizarron valloitusten jälkeen yksi hänen kapteeneistaan saapui Perusta ja Ecuadorista. Se on kiehtovaa. Kohtasivatko he mitään vastustusta tai haasteita? Kyllä, matka oli täynnä vaikeuksia, mutta he olivat päättäneet laajentaa ulottuvuuttaan. On hämmästyttävää, kuinka tutkijat navigoivat tuntemattomilla alueilla rajallisilla resursseilla. Sitten saksalainen featuring Herman saapui Venezuelasta lisäten tarinaan uuden kerroksen.
Historia on täynnä tällaisia uskomattomia tarinoita tutkimisesta ja löytöstä. Se saa sinut arvostamaan noiden varhaisten seikkailijoiden rohkeutta ja sitkeyttä. Täysin. Heidän matkansa muovasivat maailmaa, jossa elämme tänään. Toivotaan, että heidän tarinansa inspiroivat myös tulevia sukupolvia. Oppitunti 14. Harrastukset ja kiinnostuksen kohteet. Pidän jalkapallosta ja maalaamisesta. Se on loistava tapa rentoutua ja ilmaista itseäni. Se on hienoa. Kuinka usein pelaat jalkapalloa tai maalaat? Yritän pelata jalkapalloa vähintään kerran viikossa ystävien kanssa ja maalaan aina kun minulla on vapaa-aikaa. Se on mukava tasapaino. Onko sinulla suosikkiaihe maalattavaksi? Rakastan maisemien maalaamista. Luonnon vangitsemisessa kankaalle on jotain rauhoittavaa. Se kuulostaa kauniilta. Oletko koskaan harkinnut työsi esittelyä? Olen ajatellut sitä, mutta rakennan edelleen itseluottamustani taiteilijana. Sinun pitäisi mennä siihen. Taiteen jakaminen voi olla palkitseva kokemus. Kiitos kannustuksesta. Ehkä aloitan pienestä ja katson kuinka käy. Oppitunti 15. Takaisin astuminen. Olen kiitollinen, että olen nyt luopunut julkisista asioista ja laskenut taakkani. Se on suuri päätös. Miltä sinusta tuntuu nyt, kun olet perääntynyt? Se on sekoitus helpotusta ja pohdintaa. Olen valmis keskittymään siihen, mikä on minulle todella tärkeää. Joskus poistuminen on paras tapa löytää selkeyttä ja rauhaa. Odotan innolla, että saan viettää enemmän aikaa henkilökohtaisiin projekteihin ja harrastuksiin. Se kuulostaa täyttävältä. On tärkeää asettaa hyvinvointisi etusijalle. Olen ymmärtänyt, että elämä on liian lyhyt kulumaan sellaisiin asioihin, jotka eivät tuota iloa. Se on arvokas opetus. Otetaan kaikki irti käytettävissä olevasta ajasta. Olen innoissani tästä uudesta luvusta ja sen tuomista mahdollisuuksista. Oppitunti 16. Auton käyttö. Tunnetko auton käyttötavan? On tärkeää osata käyttää ohjaimia. Kyllä, olen ajanut muutaman kerran, mutta olen silti tyytyväinen kaikkeen. Kaikki on kiinni harjoittelusta. Mitä enemmän ajat, sitä varmemmin tunnet olosi. Onko sinulla vinkkejä hankalissa tilanteissa, kuten rinnakkaispysäköinnin, navigoimiseen? Ota hitaasti ja käytä peilejäsi. Voit säätää useita kertoja, kunnes saat sen oikein. Se on lohduttavaa. Jatkan harjoittelua, kunnes siitä tulee toinen luonto. Muista, että jokainen kuljettaja oli jossain vaiheessa aloittelija. Pääset sinne. Kiitos kannustuksesta. Olen päättänyt parantaa. Kerro minulle, jos haluat koskaan mennä harjoittelemaan. Autan mielelläni. Oppitunti 17. Eettiset käytännöt. Monissa tapauksissa Nike on pyrkinyt luomaan parempia työoloja alikehittyneiden maiden asukkaille. Se on askel oikeaan suuntaan. Eettiset käytännöt ovat erittäin tärkeitä nykymaailmassa. On rohkaisevaa nähdä suurten brändien ottavan vastuuta ja tekevän myönteisiä muutoksia. Luuletko, että muut yritykset seuraavat heidän esimerkkiään? Toivon niin. Kuluttajien vaatimus läpinäkyvyydestä ja oikeudenmukaisuudesta kasvaa. On meidän tehtävämme tukea brändejä,
jotka asettavat etusijalle eettiset käytännöt. Täysin. Jokainen tekemämme osto on ääni sen puolesta, millaisessa maailmassa haluamme elää. Jatketaan tietoisuuden lisäämistä ja yritysten vastuullisuutta. Yhdessä voimme saada aikaan merkittävää muutosta alalla. Oppitunti 18. Renessanssin taiteilijat. Michelangelo ja Leonardo da Vinci asuivat molemmat Italiassa noin vuonna 1500. Se on niin jännittävä ajanjakso historiassa. Heidän työllään on ollut pysyvä vaikutus taiteeseen ja kulttuuriin. On hämmästyttävää, kuinka heidän luovuutensa ja innovaationsa inspiroivat edelleen ihmisiä. Onko sinulla suosikkiteos jommalla kummalla taiteilijalla? Rakastan Michelangelon Davidia ja Leonardon Mona Lisaa. Ne ovat ajattomia mestariteoksia. Ne ovat ikonisia. On uskomatonta, kuinka paljon yksityiskohtia ja tunteita he vangitsivat. Renessanssi oli taiteen, tieteen ja tutkimuksen kulta-aikaa. Se on muistutus siitä, mitä ihmiset voivat saavuttaa, kun luovuutta ja uteliaisuutta vaalitaan. Toivotaan, että tulevat sukupolvet saavat jatkossakin inspiraatiota perinnöstään. Oppitunti 19. Juhli virstanpylväitä. Matka- tai teemajuhlien järjestäminen voi olla hauska tapa juhlia virstanpylvästä. Se on hieno idea. On tärkeää merkitä elämän erityiset hetket. Onko sinulla tulevia virstanpylväitä, joita haluaisit juhlia? Syntymäpäiväni lähestyy ja aion järjestää pienen tapaamisen ystävien kanssa. Se kuulostaa ihanalta. Mitä teemaa harkitset? Ehkä 80-luvun retrojuhlat. On hauskaa pukeutua ja kokea se aikakausi uudelleen. Se on loistava idea. Siitä tulee varmasti ikimuistoinen ilta. Olen innostunut suunnittelemaan sitä. Rakkaiden kanssa juhliminen tekee kaikesta erityisempää. Kerro minulle, jos tarvitset apua johonkin. Tulen mielelläni mukaan. Oppitunti 20. Kiitollisuus elämästä. Olen aina kiitollinen uudesta elämänvuodesta. Syntymäpäivät muistuttavat meitä siunauksista, joita meillä on. Minä myös. On aika pohtia ja arvostaa meitä muokkaavia ihmisiä ja kokemuksia. Onko sinulla syntymäpäiväperinteitä tai rituaaleja? Tykkään kirjoittaa ylös asioita, joista olen kiitollinen, ja asettaa tavoitteita tulevalle vuodelle. Se on kaunis tapa juhlia. Kyse on kasvusta ja kiitollisuudesta. Täsmälleen. Kyse ei ole vain lahjoista, vaan läheisten läsnäolosta. Tehdään jokaisesta syntymäpäivästä elämän ja sen mahdollisuuksien juhla. Sovittu. Tässä on vielä monta vuotta iloa, rakkautta ja seikkailua. Tsemppiä siihen. Elämä on lahja, ja jokainen vuosi on uusi luku. Oppitunti 20. Päiväkirjamatka. Täysin. Odotan innolla, mihin tämä päiväkirjamatka minut vie tulevina kuukausina. Se on ihanaa. Päiväkirjan kirjoittaminen voi olla niin tehokas työkalu itsetutkiskeluun ja kasvuun. Olen jo huomannut, kuinka se auttaa minua käsittelemään ajatuksiani ja tunteitani. On hämmästyttävää, kuinka kynän laittaminen paperille voi tuoda selkeyttä ja rauhaa. Onko sinulla vinkkejä pysyä johdonmukainen päiväkirjan pitämisen kanssa? Yritä tehdä siitä päivittäinen tapa, vaikka se olisi vain muutama lause. Johdonmukaisuus on avainasemassa. Pidän sen mielessä.
Olen päättänyt tehdä tästä säännöllisen käytännön. Sinulla on tämä. Jokainen sisääntulo on askel kohti itsesi ymmärtämistä paremmin. Kiitos kannustuksesta. Olen valmis omaksumaan tämän matkan täysin. Oppitunti 22. Metsäseikkailu. Kuulin, että läheinen metsä on upea vaelluspaikka. Oletko koskaan ollut siellä? Ei, mutta olen aina halunnut tutkia sitä. Ajatus luonnon ympäröimisestä kuulostaa ihanalta. Se todella on. Metsässä on näitä upeita polkuja, ja lintujen äänet ja lehtien kahina ovat niin rauhoittavia. Se kuulostaa täydelliseltä pakopaikalta kaupungin melusta. Meidän pitäisi ehdottomasti suunnitella matka sinne pian. Täysin. Voisimme pakata välipaloja, ottaa kameran mukaan ja tehdä siitä päivän. Rakastan sitä ideaa. Ehkä voisimme jopa kutsua muutaman ystävän mukaan. Hienoa ajattelua. Kokemuksen jakaminen tekisi siitä vieläkin mieleenpainuvamman. Katsotaan sää ja sovitaan päivämäärä. Olen jo innoissani siitä. Minä myös. Tästä tulee seikkailu, jota emme unohda. Oppitunti 23. Stereotypioiden rikkominen. Joskus minusta tuntuu, että meidän on alettava ajatella hieman vähemmän stereotyyppisesti tiettyjä asioita. Olen täysin samaa mieltä. Näihin malleihin on helppo pudota, mutta se rajoittaa näkökulmaamme. Täsmälleen. Esimerkiksi ihmiset usein olettavat, että tietyt työt ovat vain yhdelle sukupuolelle, mikä ei ole reilua. Totta. On tärkeää haastaa nämä oletukset ja rohkaista kaikkia jatkamaan intohimojaan. Se on hieno viesti lähetettäväksi. Kyse on esteiden murtamisesta ja mahdollisuuksien luomisesta kaikille. Se ei kuitenkaan ole aina helppoa. Jotkut ihmiset vastustavat muutosta, mutta se ei tarkoita, että meidän pitäisi lopettaa yrittäminen. Olet oikeassa. Pienilläkin askelilla voi olla suuri merkitys ajan mittaan. Otetaan esimerkkiä ja kannustetaan muitakin ajattelemaan toisin. Kuulostaa suunnitelmalta. Muutos alkaa loppujen lopuksi meistä itsestämme. Oppitunti 24. Vastatarjous. Esitin heille vastatarjoukseni, ja he näyttävät harkitsevan sitä. Se on hyvä merkki. Antoivatko he välitöntä palautetta? Ei todellakaan. He pyysivät aikaa keskustellakseen siitä sisäisesti ennen kuin he ottivat yhteyttä minuun. Se on melko vakio. Se osoittaa, että he ottavat ehdotuksesi vakavasti. Toivon niin. Mietin sitä paljon, ja mielestäni se on reilu sopimus. Olen varma, että he myös näkevät sen. Anna heille vain tilaa arvioida sitä oikein. Olet oikeassa. Näissä tilanteissa kärsivällisyys on avainasemassa. Täsmälleen. Pysy sillä välin positiivisena ja valmistaudu mahdollisiin jatkokysymyksiin. Hyvä neuvo. Varmistan, että olen valmis seuraavaan. Oppitunti 25. Päätöksentekoaika. Meillä on tässä muutamia vaihtoehtoja, ja mielestäni meidän pitäisi auttaa toisiamme päätöksenteossa. Se kuulostaa suunnitelmalta. Mietitään ensin kunkin vaihtoehdon hyvät ja huonot puolet. Hyvä idea. Luettelen ne, ja voimme keskustella siitä, mikä niistä on järkevin. Täydellinen. Kun olemme rajanneet sen, voimme asettaa päivämäärän kaiken viimeistelemiseksi.
Sovittu. Aikajanalla pysymme oikeilla jäljillä ja vältymme tarpeettomilta viiveiltä. Täsmälleen. Kyse on järjestäytymisestä ja yhteistyöstä. Arvostan panostasi. On aina helpompi tehdä päätöksiä toisesta näkökulmasta. Sama täällä. Ryhmätyö tekee unelmista toimivan, eikö niin? Täysin. Aloitetaan ja toteutetaan tämä. Oppitunti 26. Kultakalan tarina. Kuulitko tytöstä, joka mii kultakalansa? Ei, mitä tapahtui? Hän mii sen pojalle, joka sanoi, että hänellä oli toinen kultakala kotona. Se on mielenkiintoista. Kysyykö hän, miksi hän halusi toisen? Ilmeisesti hän halusi kumppanin nykyiselle kultakalalleen. Se on itse asiassa todella mietittävää. Luulen, että kultakalatkin voivat olla yksinäisiä. En ole koskaan ajatellut sitä, mutta se on järkevää. Hienoa, että hän välitti tarpeeksi ajatellakseen sitä. Ehdottomasti. Se on pieni ele, mutta se osoittaa paljon ystävällisyyttä. Se on hyvä muistutus siitä, että pienimmälläkin teolla voi olla merkitystä. Oppitunti 27. Ennakoiva suunnittelu. Tarvitsemme ehdottomasti ennakoivan suunnitelman mahdollisten esteiden voittamiseksi. En voisi olla enempää samaa mieltä. Ongelmien syntymisen odottaminen ei ole hyvä strategia. Täsmälleen. Jos ennakoimme haasteita, voimme valmistaa ratkaisuja etukäteen. Näin emme jää epäselväksi ja voimme käsitellä asioita tehokkaammin. Kaikki on askeleen edellä olemista. Pohditaan mahdollisia ongelmia ja niiden ratkaisemista. Hieno idea. Mitä valmiimpia olemme, sitä sujuvammin kaikki menee. Lisäksi se antaa meille lisää luottamusta eteenpäin. Täysin. Vankka suunnitelma on menestyksen perusta. Aloitetaan ja varmistetaan, että olemme valmiita kaikkeen. Oppitunti 28. Taloudelliset tavoitteet. Tuossa on järkeä. Kuinka asetan kuitenkin saavutettavissa olevia taloudellisia tavoitteita? Aloita olemalla tarkka siitä, mitä haluat saavuttaa. Esimerkiksi asunnon säästäminen tai velkojen maksaminen. Okei, joten selvä tavoite on ensimmäinen askel. Mitä seuraavaksi? Jaa se pienempiin, hallittavissa oleviin vaiheisiin. Kuten säästää tietyn summan joka kuukausi. Se kuulostaa mahdolliselta. Miten pysyn raiteilla? Tarkastele edistymistäsi säännöllisesti ja korjaa tarvittaessa. On tärkeää pysyä joustavana. Selvä. Entä jos jään jälkeen tai joudun odottamattomiin kuluihin? Älä lannistu. Arvioi vain uudelleen ja jatka eteenpäin. Johdonmukaisuus on avainasemassa. Tämä on todella hyödyllistä. Tunnen nyt itsevarmuutta tavoitteiden asettamisen suhteen. Oppitunti 29. Luovat urat. Se kuulostaa luovalta työltä. Miten se on muokannut uraasi? Se on ollut hämmästyttävää. Se on opettanut minut ajattelemaan laatikon ulkopuolella ja lähestymään ongelmia eri tavalla. Se on arvokas taito. Onko se avannut sinulle uusia mahdollisuuksia? Ehdottomasti. Olen päässyt työskentelemään erilaisissa projekteissa ja tekemään yhteistyötä lahjakkaiden ihmisten kanssa.
Se kuulostaa jännittävältä. Tuntuuko sinusta, että se on auttanut sinua kasvamaan myös henkilökohtaisesti? Täysin. Se on työntänyt minut pois mukavuusalueeltani ja auttanut minua löytämään uusia vahvuuksia. Se on inspiroivaa. On hienoa nähdä, kuinka luovalla työllä voi olla näin myönteinen vaikutus. Se on ollut palkitseva matka, ja olen innoissani nähdessäni, minne se vie minut seuraavaksi. Olen varma, että tulet saavuttamaan uskomattomia asioita jatkossakin. Oppitunti 30. Oppitunteja. Tein saman virheen uudestaan. En voi uskoa, että se tapahtui. Älä ole liian ankara itsellesi. Se on opittu, ja se on tärkeintä. Olet oikeassa. Toivon vain, että se ei aiheuta suuria ongelmia. Olen varma, että se selviää lopulta. Tärkeintä on ryhtyä toimiin sen välttämiseksi tulevaisuudessa. Totta. Teen tarkistuslistan tai jotain, joka auttaa minua pysymään järjestyksessä. Se on hieno idea. Joskus tarvitsemme järjestelmiä pitääksemme meidät raiteilla. Pyydän myös palautetta useammin, jotta huomaan virheet ajoissa. Täsmälleen. Tästä kokemuksesta oppiminen tekee sinusta vain paremman. Kiitos kannustuksesta. Tunnen nyt enemmän motivaatiota kehittyä. Oppitunti 31. Remontin budjetointi. Oletko miettinyt, kuinka paljon meidän pitäisi käyttää remonttiin? Kyllä, mielestäni budjetin asettaminen on ratkaisevan tärkeää. Mitä sinulla on mielessä? Ajattelin, että voisimme varata noin $10,000 keittiöön. Se kuulostaa järkevältä. Entä olohuone? Ehkä voisimme tehdä sen noin $5,000. Se ei vaadi liikaa työtä. Olen samaa mieltä. Ja kylpyhuone? Kylpyhuoneeseen meidän pitäisi budjetoida $7,000. Se vaatii paljon päivityksiä. Täydellinen. Se antaa meille hyvän yleiskuvan. Pitäisikö meidän priorisoida keittiö ensin? Täysin. Mukava keittiö voi todella lisätä kotimme arvoa. Oppitunti 32. Henkilökohtaiset kosketukset. Rakastan persoonallisuuden lisäämistä asuintilaani. Voi minä myös. Mitä olet tehnyt viime aikoina? Maalasin juuri pari seinää kirkkaalla värillä. Se todella piristää huonetta. Se kuulostaa hienolta. Ostin hiljattain taidetta paikalliselta taiteilijalta. Se on mahtavaa. Paikallisten taiteilijoiden tukeminen on niin hyvä idea. Kyllä, se saa tilani tuntumaan ainutlaatuiselta ja erityiseltä. Olen samaa mieltä. Onko sinulla suosikkikappaleita? Ehdottomasti. Yksi pala on värikäs abstrakti maalaus. Se pistää aina silmään. Abstrakti taide voi olla niin kiehtovaa. Rakastan, kuinka se herättää erilaisia tunteita.